mitä mä haluan. Ja mä oon aamupuolella, niin mä syön jogurttia ja Coca-Colaa. Onko hyvä? On. Eemu, No? mitä sä haluaisit tehdä tänään? Mä haluan Tampereelle panssovillaa ja mä haluan normaalin Tampereelle. Eli shoppaileen ja syömään. Joo. Okei, olisiko vielä jotain muuta, mitä sä haluaisit? Ei. Minne sä nyt oot Eemu matkalla? Panssovillaa. Ja Lukakin on tässä. Oi vitsi, Ja Luka on kuka? Luka. Sun veli. Niin. Pelaatko Pokemonia? Pelaan. Joo. Mitäs siellä oli niitä Pokemoneja? Pitääkö ne käydä hakemaan? Pitää. Näytäpä missä ne on. Tää on. Okay. Täällä. Meidän vieressä. Joo. No niin. Käydään hakemaan sitten ennen kuin lähdetään syömään. Mä menen rakettiryhmään. Äiti, kumpi voittaa? Siinä. Otettiin panssovillaa. Eli Elovainiolla. Elovainiolla. Jos mä joskus käyn syömistä. Mitä Eemu tilasit? Tappara Junior. Burgeri. Joo, burgeri. Onko se hyvä? Onko hyvä? Joo. Minne sitten Eemu? Minne? Äiti, No? tänne sitten laitetaan niitä kartteja. No niin, ei muuta kuin valitsee. Mennään jo eteen. Äijäkin ottaa pieni. Voinko mä ottaa ne? Voit. Hyi. Lukalla on oma kassi. Mulla on oma kassi. Mitä nää on? Naamajuttuja. Semmonen maski, ota vaan. Kiitos. Pehmentää mun naama. Ootas, mä katon mitä se on. Se on keksi, suklaakeksiä. Sitten mä otan. Ei, tässä ei ole. Joo. Ai saako? Joo, se on marssia. Mukana tässä tuekossa. Tässä viime asti sulla on tuurista. Voinko näitä ottaa 2, kun nää maksaa aika vähän? Mama?
Mama? Mama? Mama? Snickers. Ei kun mulla on päivä, kun mä oon lähtenyt. Tämä kuva. Oliko hyvät ostokset? Oli. Ai, tää menee meidän maisteluun ja sen nyt pitää maistaa. Mm. Tämmönen. Ota enemmän kerralla eikä yksi. Tämmönen. Noin. Noniin. Hyvä. Sitten punnitteet. Täällä on punnitus. Olisiko paljonko se oli? 20. 207. Me tultiin kotiin ja me esitellään näitä karkkeja. Tässä on takis, ja toinen takis, tässä on vaahtokarkkia ja lämmökkeitä ja kanis. Ja mulla oli tämmönen Oreo suklaa. Sitten vaahtokarkkia. Sitten Doritoksia. Tässä on toinen Doritoksi. Ja tässä on keksiä. Ja sitten tämmöstä. Sitten Snickers. Ja sitten tämmönen juoma. Ja sitten tämmönen. Sitten vielä tämmönen. Mun lemppari on siipikaskiet ja Doritokset. Hyvä. Mä hyppelen tänään.
Toivottavasti teillä oli kiva päivä. Mulla oli ainakin kiva päivä. Ja mä syön nyt iltapalaa matsiksi ja toivotan niin hyvää yötä. Heippa, tila on mukana.